No morjesta, se on suurleuka tässä. 2019 vuoden uutuus tavallaan on sellainen, että mulla on noita juomatestejä, viskitestejä, sidukkaa, lonkero, kaikkea. Niin samaan sarjaan nyt lisätään uusi, eli ruoka ja muut elintarvikkeet. Eli toisin sanoen test päälle vähän mitä sattuu, kaikenlaista pientä naposteltavaa tai ruokia tai jotain kokonaisuuksia. Voi olla, että ranskalaiset kebabit ja muut lähtee samaan sarjaan. Ja tämänhän avaa virolainen tuote. Tämä on Rakvere Snack. Tämmönen savustettu ja kuivattu porsaanliha snäkki. Tää on vähän vajaa pari euroa Rimissä siellä Tallinnassa. En tiedä, näitä ei varmaan välttämättä Suomesta tai saahakkaa ehkä ainakaan ihan joka paikassa. Voi olla, että jotkut Eestin kaupat näitä myy, mutta ainakin Virosta näitä on helppo saada. Ja hei, muuta kuin testataan savustettua ja kuivattua porsaanlihaa. Tää on vähän niin kuin tämmöstä, mitä on nää kuivalihat muutenkin Suomessa, beef, järkyt sun muut, mutta tää on nyt sitten porsasta. Ja en osaa sanoa, mistä osasta tää on, mutta... Yllättävän mehevää. Ja heti tulee semmonen savun tuoksu sekä myöskin maku. Tuskin on oikeesti savustettu, että on jotain aromia lisätty. Paha sanoa. Joo, maitseaineidon. Ja hyvännäköisessä pussukassa on se, ja täällä on vielä oikein ohje. Näitä voi ilmeisesti syödä, jos on nuotio, jos omistaa polkupyörän, television tai purjeveneen, soutuvene tai moottorivene ei ilmeisesti kelpaa. Jos on reppu selässä kepakon kanssa, niin näitä voi syödä. Autossa tai auton omistaja voi syödä. Jos on tämmönen ilmeisesti nojatuoli, niin voi syödä. Sitten jos löytää jostain teltan kuusen vierestä, niin silloinkin näitä voi syödä. Ilmeisesti ei muissa tapauksissa, joten nyt ilmeisesti vähän rikon sääntöjä, kun täällä saunalla syö, mutta on muuten hyvin. Siis joskus on jotain kuivalihaa maistanut, niin ne on hemmetin nimenomaan kuivia, mutta siis semmoisia kuivia, että ei niitä oikein jaksa jauakaan. Nää on todella hyvä maku. Sopivasti suolaa. Kuivia, mutta mukavan semmosia niinku mureita. 75 grammaa. Ei nyt mikään ihan suuri säkki, mutta just tämmönen hyvä pikku snäkipala. Kyllä mie tykkään. Itse asiassa nyt äkkiseltään niin en keksi mitään parannettavaa tähän. Mumma kun saisi olla tosi tulisempia. Nämähän ei ole siis millään tavalla tulisia, mutta näitä on myös chili-versio olemassa. Täytyisi joskus hommata niitä ja kokeilla. Mukava semmoinen pieni rasva löytyy myös. Erinomaista. Sitten täällä on ilmeisesti vähän lisämaustetta, mitä voi ripotella tonne sekaan. Se oli vitsi, näitä ei saa syödä, ne on sitä kosteuden poistajaa. On maukas, mie tykkään. Hyvä pisteet lähtee. Testi alkoi, en ole näitä koskaan aikaisemmin maistanut. Muita Rakveren lihatuotteita ja snäkipaloja kyllä. Tää yllätti erittäin positiivisesti. Ei mitään korjattavaa. Heitetään ihan saman tien suoraan 10/10. Todella, todella hyviä. Yleensä mie en arvostele sitä hintaa, mutta täytyy sanoa, että tällaisissa tuotteissa niin hintakin on ihan kohdalla. Onhan se aika tyyris, mutta Suomesta ei kuivalihalta ja ihan näin edullisesti saa. Tää oli ehkä joku 1,79 tai jotain sitä luokkaa. Erittäin hyvä. Tää pistää vinkkejä, mitä testataan, mutta aitoahan on kokeilla kaiken näköistä kivaa. Kaikista mahdollisista elintarvikkeista lähtien. Tähän väliin kortonkia en kokeile. Se ei ole tällainen elintarvike, vaikka jos otetaan kirjaimellisesti, niin sehän on elintarvike. Se on tarvike, joka laitetaan elimeen. No niin, nyt tää lähtee taas raiteiltaan tää keskustelu, mutta kiitos, maistakaa ihmeessä, jos Virossa käytetään, täältä löytyy. Morjesta.